Mennään tosta tuota niin ylittettystä. Siitä kohtaa päästään. Lähdetään käymään tuolla terävän kiven päällä. Elä nyt mene taas jotakin. Tulen nyt kun mä tiedän nämä, tunnen nämä kuin omat taskuni niin nämä. Joo, mutta ei me sinne päin mennä, kun me mennään tänne päin. Elä ala nyt johtamaan tätä orkesteria. Nyt on tuota niin 15 astetta, 16 lämmintä. Tai 17. 17 oli tuossa. 16 astetta. Tuuli on kova. Mennään hakemaan tuulesta voimaa tuolla terävän kiven pään tunturilta. Siellä tuulee ja mennään aika lujaa. Mennään tästä Niilan pää ohitte ja... Mitä? Et ottanut? Minä otin sun. Se on tuolla rinkas. Joo, rinkas. Komeeta ruskaa. Siellä näkyy meidän tavoite tänään, terävän kiven pää. Tuo Niilan pää porokämppä on tuolla. Oikeasti tästä vähän tästä kohtaa. Keli on vähän tämmönen harmaa nyt. Tuli tämmöstä pilveä tuossa. Toivotaan, ettei ihan vesisateeksi muutu tämä. Tässä me ei tarvita karttaa eikä kompassia eikä mitään omia jalkoja vaan. Mä en muuten tätä huomannutkaan koskaan. Mennään tästä kohtaa mennä. Tässä on poromiesten ikivanha kota. Päivää. Tarvitse ketään kotona. Vanha. No on se vanha, mutta siis tässä joku voi olla jotain. No niin on. Se aika sade tulee sisään tästä. Ovihalla tuolla. Ei sinne niin laho, että se tipahtaa sitä repäsiä. Ei sulla koputin, ei sulla ketään. Eipä sinne nyt varmaan. Näkyykö sitä mitään? Poltatte pois. Joo, se. Kuvataan sitä. Yeah,
tuotu sinne. Siihen puru. En muista mikä tämän nimi on. Raikas vesi siinä, hyvä. Mitäs siinäkin on? Kodarra. Tai onko täällä kämppä ollut vai? Onko ollut mäkkikämppä? Ei täällä. Sitä en tiedä, tää on ikivuonna. Tätä en oo tiennyt tässä. Tästä näköjään paras reitti on. Tästä on paras reitti, mitä tuolla on tosi... Mä oon tullut tuolta, niin se on hirveätä kivikkoa tuolla toista laitta. Viis, 08. Mikä? 7 kilometriä ei tultu. 510 metriä. Joo. Terävän kivempää. Terävä on keskellä. Täällä on aivan älytön tuuli. Mä menin tänne kivikasan taakse. Ne vähän kuuluu kamerallekin jotain. Tää lähtee saman tien takaisin. Täällä on aika viileä. Mennään tuolta Niilanpään kautta. Kämpään katso takaisin. Tää ottaa kompassisuunta täältä summittainen Niilanpään tupaan, niin jos siellä keittäis teet ja kahvit ja näin. Tuu takaisin päin. Okei, katsotaanpa se Niilanpään suuntaan. Tuossa menee se polkuhan menee tuossa. Tai se iso ura. Se on niinku... Mennäänkö me siihen? Tonne suuntaan. Se on ihan tämmöinen vasenta puolta. Vanha poroaita siinä. Mikä johtaa tänne vanhan poroerotuspaikan kohdalle. Äsken oltiin tuossa Niilanpään porokämpälle siinä. Yksi tosi fani, kalliopokafani mies. Kaukaa siitä ja katseli, että tunnisti ykkösvaeltajan kävelytyylistä. Tulee ykkösvaeltaja sieltä. Oli hieno fanitapaaminen. Kiertänyt näitä reittejä. Ajajousa pitkä lähteä ja 2 viikkoa oli ollut reissussa. Meillä muutama päivä täällä sitten on kiitokaa. Oikein mukava jutella. Joo, oli hieno. Hieno tavata. Tää YouTube-katsojia. Missä oli pysinkään. Tässä juodaan teet ja kahvit. Varmaan 500 metriä. No, mutta vähän enemmän kuin 500 metriä kilpailla, mutta...
Hei hei. En mä tätä laita. Tämä leikataan. Tässä on kyllä hyvä. Hyvä istumapaikka. Siellä lenti joku pelastushelikopteri tonne kiilopäälle ja tuolta tuli tunturista. Nyt se lähtee taas. Katsotaanpa missä ykkösvaeltaja se lähti poimimaan puolukoita vissiin jotakin. Sauvat vaan jäi tuohon ja se jossakin tässä on. Tuolla näkyy selkävilikku. Säikätetään se toista. Säikähikkö. Näin sitä kato. Olipas hieno retkipäivä taas, se on kohta tässä lopuillaan. Näitä tulee lisää taas sitten jossain vaiheessa. Tämän syksy retkeillä alkaa käymään vähin, no ensi viikko vielä ja onhan siinä viikon lauantai vielä. Alkaa päiväretki lähestymään loppuaan ja sielläkin YouTube-katsojat pääs kotisovaltaan käymään terävän kiven päällä. Se onkin helpompaa sieltä käsin kuin täältä käsin. Onpas auto. Mistä paljon kuin aikaisemmin. Siinä muutama paikka tässä. Katsotaanpas. 14,2 kilometrit. Liikekeskimäärä 5,2. 2 tuntia 45 minuuttia aika liikkuessa paikallaan. 1 tunti 26 minuuttia paikallaan. Ajattelin, että on yli tunti oltu paikallaan. 1 tunti 26. Kello on 15.35.